Satana!
Man kreist die Bürgermeister. No ehto möllykkä tää sinullekin. No mitä helvettiä? Painu helvettiä. Mä tarra. Haista on siinä. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Haista paska! Mene säkin kotiis! Painu vittuun saadaan. Voi vittujen kevää. Voi vittujen kevää. No voi helvetti. Voi vittu. Perkele. Me vittu. Haista vittu. Mm-hmm.
Jumalauta! Haista vittu!